Applause, please. This girl is on fire. Ruja, where are you? Ruja. Bulgariasnaisen perustamasta OneCoinista kasvoi nopeasti miljardibisnes. Nyt Yhdysvaltain liittovaltiopoliisi etsii kadoksissa olevaa perustajaa. Juhlittu virtuaalivaluutta näyttää maailmanluokan pyramidihuijaukselta. Kymmeniä tuhansia suomalaisia sijoitti OneCoiniin. Heistä moni häviää rahansa. Mutta osa ehti tienata miljoonia ennen kuin kulissit alkoivat sortua. Eli moni teki todella paljon rahaa. Ihan vitusti. Ihan siis käsittämättömän määrin. Et mun parhaat kaverit, kenen kanssa mä teen duunia, niin parhaat tienas 2 miljoonaa kuukaudessa. Kukas teistä on tullut tänne sen takia tänään? Haluais kuulla vähän jotain jostain tienesteistä, tehdä pikkasen lisää rahaa. Okei. Okay. Ketäs teistä on tullut tänne sen takia, että haluais tehdä paljon lisää rahaa? No niin, no te ootte tullut oikeaan paikkaan. Loput voi lähteä menemään. Kari Wahlroos on kokenut verkostomarkkinoja. Tällä videolla hän puhuu Helsingissä joulukuussa 2015 järjestetyssä tilaisuudessa. Virtuaalivaluutta OneCoin oli saapunut Suomeen. Mä kuulin tästä yhtiöstä eka kerran itse kanssa silloin joskus alkuun, kun se laitettiin pystyyn. Ja mä olin vähän kiireinen muiden juttujen kanssa, että mä oikein ehtinyt touhumaan mitään. Niin kuin sen asian suhteen ajattelin vaan, että no mikä toi on. Se rupesi höpisemään mulle jostain kryptokarenssista. Mä osannut edes lausua sitä sanaa. Virtuaali- tai kryptovaluutat olivat vuosien ajan pienen piirin harrastus. Bitcoin muutti kaiken. Virtuaalivaluutoista tuli sijoituskohde ja suuri yleisö kiinnostui niistä. Tietokirjailija ja IT-asiantuntija Petteri Järvinen kertoo, mistä virtuaalivaluutoissa on kyse. Kryptovaluutta on digitaalista käteistä, eli sellaista hyödykettä, jolla mä voin maksaa tavaroita tai palveluita esimerkiksi puhelimesta toiseen tai tietokoneesta toiseen. Ja oleellista on se, että se on käteinen, se ei ole millään tilillä, se ei ole minkään pankin liikkeelle laskemaan, se ei ole minkään reaalivaluuttaan sidottua, se ei ole dollaria, se ei ole euroa. Se on puhdasta digitaalista rahaa, jolla voi maksaa laitteesta toiseen napin painalluksella kansainvälisesti. Mistä sitten tietää, että virtuaalivaluutta on oikeasti olemassa? Yksi tärkeä tekijä on sähköinen tilikirja, eli lohkoketju. OneCoin ei ole koskaan julkaissut lohkoketjuaan. Se kuitenkin tiedetään, että moni on tehnyt OneCoinilla paljon rahaa. 5-10 000 ihmistä liittyy tähän hommaan joka päivä ympäri palloa. Ihan sama, mitä sä with or without. 5-10 000 000 yhtiö tekee vaihtoa joka päivä. Ymmärrät tästä. Ja se tarkoittaa. Me tehdään päivässä enemmän liikevaihtoa kuin 90% maailman yhtiöistä tekee vuodessa. Ymmärrät tästä, että se tarkoittaa. Wahlroos puhuu totta. Bulgarialaisen Ruja Ignatovan perustama OneCoin oli valtava menestys heti alusta lähtien. MOT:n haltuunsa saamat yhtiön sisäiset asiakirjat osoittavat sen. Suomi oli yksi ensimmäistä maista, joissa OneCoin alkoi kasvaa nopeasti. Tavalliset suomalaiset sijoittivat vuosina 2014-2016 OneCoiniin yli 40 miljoonaa euroa. Tätä uudempia lukuja MOT:n käytössä ei ole. OneCoin kasvoi käsittämättömän nopeasti eri puolilla maailmaa. Mukaan liittyi valtava määrä ihmisiä ja yhtiön alkoi virrata rahaa. OneCoin keksi yhdistää 2 asiaa, virtuaalivaluutan ja verkostomarkkinoinnin. Ihmisiä kannustettiin kauppaamaan koulutuspaketteja.
Kalleimmat niistä maksavat jopa kymmeniä tuhansia euroja. Koulutuspakettien sisältö on osin muualta kopioitua. No vankoinhan on pyramidihuijaus ja pyramidihuijaukselle on tyypillistä, että raha tulee uusilta jäseniltä. Eli niiltä, jotka liittyvät tähän verkostoon ja ostavat näitä koulutuspaketteja tai siirtävät rahaa toinen toisilleen, niistä tulee koko se rahasumma, mikä tässä verkostossa kiertää. Ja silloin, kun ei ole mitään konkreettista tuotetta eikä todellista palvelua, joka olisi sen kaupankäynnin kohteena, niin silloinhan kyse on ihan määritelmän mukaan pyramidihuijauksesta. OneCoin ei kuitenkaan pelkästään siirrellyt rahaa jäseniltä toisille. Palkkioista merkittävä osa maksettiin oikeuksina hankkia yhtiön omia OneCoin-kolikoita. Ulospäin liikeidea kuitenkin naamioitiin ihan joksikin muuksi. Videolla äänessä on Tommi Vuorinen. Hän on esiintynyt OneCoinia markkinoivan OneLife-verkoston Suomen maajohtajana. Vuorinen kieltäytyi MOT:n haastattelusta. Me emme siis myy kenellekään yhtä ainutta kolikkoa, vaan halutessanne te hankitte tai teidän asiakkaanne hankkii yhtiöltä koulutusta, on se sitten talouskoulutusta tai lakikoulutusta, ja saa siihen kaupan päälle halutessaan, siis voi itse valita haluaako vai ei, nämä maksuttomat tokenit eli louhintaoptiot, ja käyttämällä ne tähän louhintaan, yhtiön tekemään louhintaan eli tämän kolikko, algoritmin laskentaa, niin saa omat OneCoin-kolikot itsellensä. Nämä olivat todellinen motivaatio mukaan lähtemiselle, eivät koulutuspaketit. Tervetuloa Lontoon Knightsbridgeen. Osoite on yksi Lontoon kalliimpia. Tämän toimiston kuukausivuokra on yli 30 000 euroa. Se on Duncan Arthurin, Gary Guilfoyden ja Dorothy Rubmanin entinen työpaikka. Parin vuoden ajan heidän palkkansa maksoi OneCoinin perustaja Ruja Ignatova. I was working for an American bank. I was very unhappy. Every day was like the worst day of my life. You know, so out of the blue, I get a phone call saying, would you like another job? And this is what we'll offer you. And it's a very nice amount. And it means not working for the American bank. So I Google, I phone the guy and say, you've got to be kidding. Seriously, this doesn't look like a cryptocurrency. And what the hell can MLM possibly have to do with a cryptocurrency? Cryptocurrency is done by specialists, you know, hobbyists. All right, so he says to me, it's a good opportunity. Speak to the principal. So I speak to Ruja for 10 minutes. I'm convinced. You know, like a religious conversion. OneCoin on tehnyt Ruja Ignatovasta hyvin rikkaan naisen. Vuonna 2016 Ignatova päätti, että rahoja pitää sijoittaa. Siksi hän perusti toimiston Lontooseen. Sinne palkattiin tusinan verran varainhoitajia ja muuta henkilökuntaa. Mutta sijoitettavaa rahaa ei koskaan tullut. To pay somebody a city-level salary and then have them go through all the motions, have them travel extensively. And these guys always seem to be on the verge of going to Luxembourg or Hong Kong or wherever and then not supply the money. It just didn't make any sense. I mean, this office was a failure from the start. It should never have been set up. Kotimaassaan Bulgariassa ja Lontoossa Ignatova osti luksuskiinteistöjä sekä huvijahteja. Matkansa hän taittoi yksityiskoneella. Ignatovan juhlissa esiintyivät maailman tähdet. Happy birthday. Lontoon toimistolla kovapalkkaiset varanhoitajat täyttivät ristisanatehtäviä, sillä töitä ei ollut. Sitten Ruja Ignatova katosi. I think it was mid-October, about in or around the 17th of October 2017, and I didn't know where she'd gone. I was due to fly out for a meeting with her to try and ask her more questions, to find out more about what the office was doing. Yeah, overnight she disappeared. OneCoinin jäsenille Ruja Ignatova on myyttinen hahmo.
Hänestä puhutaan aina tohtori Ruja Ignatovana. Osa Van Goghin jäsenistä suhtautuu yhteisöön ja sen johtajaan lähes uskonnonomaisesti. Ruujan kadottua Van Goghia alkoi johtaa tämän veli Konstantin Ignatov. You here are the biggest strength of us. We hit the 3 million mile zone, which is really an amazing achievement. All of you out there created this amazing great network are the biggest strength. Konstantin Ignatov ehti johtaa yhtiötä vain noin 1.5 vuotta. Maaliskuussa 2019 Duncan Arthur lensi Konstantin Ignatovin kanssa Yhdysvaltoihin. Kaksikko osallistui Van Goghin tapahtumaan Las Vegasissa. Oh God, it was hellish. And we were due back to fly on Turkish Airlines. The flight was delayed. We didn't understand why, but it was delayed significantly. We go to the departure lounge and we get a call saying, can Konstantin Ignatov and Duncan Arthur please come to the counter? So we think, oh, they're boarding business class first. We walk through the door after giving our passports and boarding passes in, and there are 5 guys there, big guys. 2 of them swing him around, cuff him, and he disappears in a door, gone. Then I feel a wet chair, and I get walked off. So I said to them, am I under arrest? And they said, no, we just want to ask you some questions. So they start, who is this person? Who is that person? How does this work? How does that work? Then they say to me, where's Ruja? Van Goghin pomo Konstantin Ignatov vietiin lentokentältä kuulusteluihin ja tutkintavankeuteen. New Yorkin syyttäjänviraston mukaan Van Goghin on valtava pyramidihuijaus, joka on tuottanut miljardien eurojen voitot. Pääepäilty on kadoksissa oleva Ruja Ignatov. Syytekirjelmässä on katkelmia Ruja Ignatovan sähköposteista ja tekstiviesteistä. Niissä hän puhuu huijauksesta avoimesti. Näin Ruja Ignatova sitten lokakuussa 2017 tekikin. Kari Vaarus on Van Goghin miljonääri, joka rakastaa kalliita autoja. Vähän vielä kumisauhuu, kun siellä on vähän pintaa jäljellä, jolloin mä vien sen talvihoitoon, kun tulee uudet renkaat. Yllättävän mukava ajaa. Hän on myös sisäpiirin mies, joka tuntee, kuinka Van Goghin toimii. Wahlroos on verkostomarkkinoinnin konkari. Juuri sellaisia Van Goghin tarvitsi maailman valloitukseensa. Sain pojista ja pillareista aloitin niin kuin kaikki muutkin. Et silloin 90-luvun alussa niin markkinoitin kovasti esimerkiksi omega-3 kapseleita, jotka oli silloin niin kuin valtion mielestä rikollista toimintaa ja myrkkyä. Sitä ei pitänyt syödä ollenkaan ja kas kummaa sitten tuli liiketoiminnan alaisin. Kesällä 2015 Wahlroos alkoi rakentaa One Life-verkostoa. No ensi alkuun tietysti, että vaikutti liian hyvältä ollakseen totta ja oli vähän niin kuin kummallista. Ja mä totesin vaan, että okei, se lähtee tästä. Ja sitten aloin tutustua siihen toimintaan, niin se tuntui vähän tietysti alkuun semmoiselta kummalliselta, että missä mennään. Mutta sitten mä lakkasin välittämästä ja mä totesin vaan, että mä olen täällä sitä varten, että mä vien tätä verkostoa eteenpäin. So I'm having the great pleasure to be sitting here with a very, very special person for the network. This is Mr. Kari Vaarus. This is Kari Vaarus, young European ambassador. Make some noise! Yeah! Mä kävin vissiin aika lailla yli 80 maassa. Kaupunki oli sitten sen lisäksi aika monta. Tilaisuuksissa oli 1,3 miljoonaa ihmistä kaiken kaikkiaan. Wahlroos houkutteli uusia jäseniä ja teki valtavasti rahaa. MOT:n saamien Van Goghin sisäisten asiakirjojen mukaan Wahlroosille luvattiin prosentti kaikista Euroopan ja entisen Neuvostoliiton alueiden mainemyynnistä.
Se on taannut Walrusille miljoonien eurojen vuositulot. Ihmiset tottuisivat siihen käsittämättömiin tilanteisiin. Mä muistan, kun me naurettiin me johtajakokouskin, niin oli se, että meitä oli 50 paikalla. Ja ymmärrättekö te herrat, että tässä huoneessa niin jokainen teistä tienaa kuukaudessa enemmän kuin parhaat verkostomarkkinoinnit vuodessa. Me naurettiin, että ai sä et tienaa 100 000 kuukaudessa. Mikäs vittu sun ongelma on? Että se meni niinku semmoiselle tasolle se tienaaminen, joka oli ihan käsittämätöntä. Että yhtäkkiä se, että niinku sä tienasit 10 000, niin sä olet hyvä johtaja. Niin se oli niinku ihan naurettava, että sä tienasit sen verran päivässä. Eli moni teki todella paljon rahaa ihan sen vitusti. Ihan siis käsittämättömiä määrin. Että mun parhaat kaverit, kenen kanssa mä tein duunia, niin parhaat tienas 2 000 000 kuukaudessa. OneCoiniin on sijoittanut yli 3 000 000 ihmistä eri puolilla maailmaa. Warusin mukaan OneCoin tuotti paljon enemmän rahaa kuin tähän asti on tiedetty. Ja ne luvut oli niin käsittämättömiä, ihan tähtitieteellisiä. Mun käsityksen mukaan se 3-4 miljardia tehtiin yhdessä vuodessa. Lontoossa Ruuja Ingatovan varanhoitoa varten perustetussa toimistossa tunnelma on apea. Gary Guilford yrittää päästä eroon toimiston kalliista vuokrasopimuksesta. OneCoin pomo Konstantin Ingatovin pidätyksen jälkeen Gary Guilfordin silmät avautuivat. I think it really came home to all of us that it was it looks like a scam now. It's when we saw the court papers that appeared in New York. And as a lawyer, I read them through very, very carefully. Pari viikkoa FBI:n kuulustelujen jälkeen Duncan Arthur pääsi lopulta OneCoinin tietokantaan. Ja samalla hänelle varmistui, että OneCoin on huijaus. We found something that looked like it was making scripts run. So essentially the system speaks to itself, sends messages backwards and forwards. That effectively can be done on an SQL server. But we couldn't find any nodes and we couldn't find any evidence of mining. Kävi ilmi, ettei OneCoinilla ole lohkoketjuja, eikä kolikoita louhittu, eli luotu digitaalisesti. Vuosikausien ajan yhtiö oli väittänyt, että sillä on lohkoketju. Sitä ei kuitenkaan ollut julkistettu, toisin kuin esimerkiksi Bitcoin on tehnyt. Lohkoketju on se tekniikka, jolla salausalgoritmia hyödyntäen voidaan ylläpitää tietoa siitä, kuka on käyttänyt rahaa, kenellä sitä on ja kenellä ei. Ja tämä keskeinen elementti OneCoinilta kaikista päinvastaisista väitteistä huolimatta puuttuu. He eivät ole pystyneet osoittamaan minkäänlaista todellista lohkoketjua. Lohkoketjun puuttumisen takia tilikirjoja pystyy manipuloimaan. Käytännössä koko valuutta ei ollut olemassa. Sitä ei louhittu tietokoneilla. OneCoin yksinkertaisesti päätti, kuinka paljon kolikoita laskettaisiin liikkeelle. Duncan Arthur kertoi OneCoinille löydöistään. Ainoa seuraus siitä oli vihakampanja miestä kohtaan. The first thing that happened is a picture of me with traitor written across it, spelt incorrectly, in big red letters, was circulated. I was very, very worried for a couple of weeks. My phone would ring at various times. Email addresses that I hadn't given out to anybody else were suddenly being abused. Bitcoinien ja muiden oikeiden virtuaalivaluuttojen arvo määräytyy sen mukaan, kuinka paljon kolikoista ollaan valmiit maksamaan avoimilla markkinoilla. OneCoinissa kaikki on toisin. Yhtiö ilmoittaa itse, kuinka paljon yksi kolikko maksaa. Kun OneCoinia alettiin Suomessa näyttävästi markkinoida silloin vuoden 2015 alussa, niin silloinhan luvattiin suurta arvon nousua, joka aina on jo epäilyttävä merkki. OneCoinissa oli kaikki ne oikeat termit ja ikään kuin käsitteet, koska ne oli kopioitu Bitcoinista ja ne kuulosti oikealta, mutta ne palaset ei vaan sopinut yhteen. Sitten oli hyvin outoa se, että tällaista tulevaisuuden valuuttaa ei pystynyt ostamaan eikä käyttämään, sen arvo määräytyy yhtiön antaman tiedon mukaan. Tänään se on 5 euroa, huomenna me kerrotaan, että se on 10 euroa. Ja sitten
viimeinen hyvin epäilyttävä seikka oli se, että valuuttaa ei myyty, myytiin koulutusta. Miten arvokas OneCoin sitten on? Lasketaan. Yhden OneCoinin arvoksi yhtiö kertoo tällä hetkellä 29,95 €. OneCoinia aiotaan laskea liikkeelle 120 miljardia kappaletta. Yhtiön mielestä sen kolikoiden arvo on yli 3500 miljardia euroa. Summa on kuin Roopeankan tilikirjoista. Siitä riittäisi jokaiselle suomalaiselle yli 650 000 €. So they generate money out of thin air, basically. But you'll notice the value of one coin never seems to go down. You know, it defies every other cryptocurrency, every other currency out there. It always goes up or across. MOT tavoitteli tätä juttua varten kymmeniä suomalaisia, jotka ovat sijoittaneet rahaa OneCoiniin. He olivat tavallisia työntekijöitä, pienyrittäjiä tai eläkeläisiä. Kukaan heistä ei antanut haastattelua. Yksi syy tähän on pelko. OneCoin on kieltänyt median kanssa puhumisen. Myös OneCoin vaikeni, eikä yhtiöstä löytynyt ihmistä haastateltavaksi. Yhtiö lähetti norjalaisen juristin välityksellä sähköpostia. Siinä OneCoin kiisti käytännössä kaikki tässä jutussa esitetyt kriittiset väitteet. Yhtiön mukaan OneCoin ei ole huijaus ja kolikolla on lohkoketju. Vahvat todisteet viittaavat siihen, että OneCoin on huijaus. Tämä ei ole pysäyttänyt yhtiötä. OneCoin on luvannut kertoa vielä tämän vuoden aikana, koska se aukaisee oman pörssinsä. Sama lupaus on esitetty useasti viime vuosina. No sitten mennään tuohon pörssiin vähän tarkemmin, kun se on tietysti monella ollut pitkän aikaa mielessä ja tavoitteena, että pörssi avautuu. No nyt ollaan tosiaan ihan viime metreillä ja pörssi avautuu hyvin pian. Ja nyt tämän pörssin takana on siis keskuspankki, jonkin maan keskuspankki. Me ei tiedetä, mikä tämä maa on. Yksi OneCoinin pomoista istuu tutkintavankeudessa Yhdysvalloissa ja toinen on etsintäkuultettu. Silti yhtiö kertoo avaavansa pian oman pörssinsä yhdessä jonkun maan keskuspankin kanssa. Finanssivalvonta pitää väitettä epäuskottavana. Toimivilla markkinoilla niin keskuspankin tulisi kertoa näistä suunnitelmista. Ja tietysti se tulee myös vaikuttamaan vakavaraisuuteen tälle valuutalle ja sieltä kautta sillä varmasti olisi myös vaikutusta ihan kyseisen maan kansantalouteen. Ja tälläkin tavoin niin tuntuu kummalliselta, että meillä voisi olla keskuspankki, joka haluaisi salata mitään yhteyksiä. Eli suoraan sanottuna et pidä tätä väidettä kauhean uskottavana? En pidä. Suomessa keskusrikospoliisi kertoi vuonna 2015 selvittäneensä OneCoinin toimintaa. Poliisin mielestä se ei voinut arvioida, liittyykö toimintaan rikosta, koska OneCoin ei ole julkaissut lohkoketjuaan. OneCoinin sisällä poliisin tiedote muuttui markkinointimateriaaliksi. Päivitys siihen KRP-uutisointiin, niin kuin kaikki varmaan tietää, niin nyt vihdoin ja viimein sitten saatiin se positiivinen ja tiedetty lopputulema, että nyt sitten meillä ei ole mitään syytä jarrutella senkään asian suhteen, että konsepti on täysin laillinen ja poliisin tutkima ihme kyllä kesti puoli vuotta noin yksinkertaisen asian selvittely. 4 vuotta myöhemmin tutkinnanjohtaja KRP:stä kertoo, että virallisesti tutkintaa ei koskaan ole lopetettu. Siksi sitä ei voi myöskään julkisesti kommentoida. We have so many people joining us and all these new networks that come in. Marraskuussa 2019 OneCoinin perustaja Ruu ja Ignatova on edelleen kateissa. Mutta Yhdysvalloista kantautui OneCoinin kannalta ikäviä uutisia. Konstantin Ignatov is testifying in great detail against OneCoin that he worked for as the personal assistant of his sister Ruja Ignatova. Videolla esiintyy toimittaja Matthew Lee. Hän on seurannut Yhdysvalloissa OneCoiniin liittyvää oikeudenkäyntiä. Kuvaaminen oikeudessa on kielletty. Oheinen video on Leein sosiaaliseen mediaan tekemä ja hän antoi sen MOT:n käyttöön.
Oikeudenkäynnissä nähtiin yllätys. Tutkintavankeudessa olevan Onecoinin perustajan veli Konstantin Ignatov on vaihtanut puolta. Hänestä on tullut syyttäjän todistaja. Nyt Konstantin Ignatov sanoo, että Onecoin on huijaus. Onecoin-yhteisössä on tähän asti vihjailtu, että Konstantin Ignatovin pidätyksen syy on poliittinen. Sitten moni miettii, mitä syitä tässä voi olla takana, niin ainakin yksi on sellainen, että tässä yhtiön koulutusmateriaaleissa on hyvin voimakasta kritiikkiä USA:n keskuspankkeja, dollaria ja sen arvonmuodostusta ja inflaatiota vastaan. Eli varmaan ei ainakaan nyt edesauta sitten asiaa siellä. Avoimia kysymyksiä on edelleen paljon. Missä on Ruja Ignatov? Kuinka paljon Onecoin johtajat saivat käärittyä rahaa? Ja tietenkin, miksi niin moni lähti mukaan huijaukseen? Ymmärrän oikein hyvin, koska Onecoinhan on tehty pirullisen ovelasti. Et siinä on hyödynnetty bitcoinia ja bitcoini, jokainen pystyy uutisista katsomaan, miten bitcoinin arvo oli noussut. Ja sitten se toinen vielä nerokkaampi oivallus siinä oli se, että se tehtiin verkostomarkkinointina. Eli henkilöt värvättiin värväämään uusia, maksettiin heille bonusta, kanavoitiin rahat alkuperäisille huijareille pääkonttoriin. Ja tällä tavalla jokaisesta uhrista, joka oli osallistunut tähän verkkoon, tuli tavallaan myös rikoksen tekijä, jolloin heillä ei ollut sitten suurta intressiä tietenkään mennä valittamaan viranomaisille tai vaatia rahojaan takaisin. Ja edelleen osa heistä odottaa kärsivällisesti, josko näillä Onecoinilla joskus olisi se 1 000 000 euron arvo, joka siellä yhtiön tilillä nyt näkyy. Kari Wahlroos jätti Onecoinin vuonna 2017. Hän houkutteli valtavan määrän ihmisiä sijoittamaan Onecoiniin ja teki itse sillä 1 000 000 euroja. Suomessa on noin 30 000 ihmistä, jotka on sijoittanut Onecoiniin rahaa ja moni näistä odottaa, että jos joskus jotain rahaa saa, todennäköisesti he eivät tule. Onko sinulla jotain sanottavaa näille ihmisille? Me myyntiin niitä koulutuspaketteja. Niin kuin sanottu, niin jokainen ihminen, joka on lähtenyt mukaan, on ollut 18-vuotias. Niillä on ollut omat pankkitilit, omat rahansa ja mä uskon, että ketään ei ole pakotettu. Kaikkea hyvää.